Kanssakinhan, Karlo. Täällähän sä piileskelet. Veljelemään, velje. Yrittää se pitäis. On nyt äidille. Joo. Ei tää mun tilanne nyt niin vakavaa. Ei ainakaan tää. Ismo Laitela. Ja se on hyvä asia se. Älä nyt turhaan stressaa. Ja ihan vaan tiedoksi. Mä oon menossa tapaamaan tätä Seppoa. Että eiköhän laiteta pannu porisemaan. Otat rahkapullia ja nää on vielä ihan lämpimiä. Mä menen. Päivinen! Lepässä rauhassa. Mikäs toi on? Mistä sä nyt oikein puhut? Mitähän mä tohon nyt oikein sanoisin, kun mä... Kanssakinhan, Karlo. Mitä? Kanssakinhan, Karlo. Onko mulla joku semmonen? Aivan varmasti. Helvetti! Valetta sä oot koko äijä! Joo, jotain sellaista. Mä arvasin sen. Se taitaa olla oikein peto. No joo. Mutta Kanssakinhan, Karlo. On myös mun avopuoliso. Joka ottais Venton vierestä tyttöä. Uittoa, et olla vähän mun selkä. Tai siis korjaamaan mun ongelma. Ja mitähän se mahtaa olla? Anna tulla vaan, ja mieluummin totuus. Tadaa! Paskan tuulen teetä. Just, ihan niin. Nimenomaan. Epäilemättä. En olis uskonut tätäkään päivää näkevän. Hei tyttö! Eikö sulla mitään Intiimissä konttorissa naapurin rouvi. Joo. Niin ollaan. Tää Päivinen. Aha, mä oon siis oikeessa. Samallahan me voidaan kertoa niille sun likaisesta vapaa-ajan vietosta. Siellä akkaryhmässä. Yhdet haalarit. Eikä niitä pesty ikinä. Helvetti! Lapsethan siitä joutuu eniten kärsimään ja sitten pari naisystävää. Niin varmaan, joo. Kyllä mä Ismo työt tiedän. Mitä sä siitä tiedät? No kaikkihan sen tietää, miksi se Casanova niitä ostereita aamii. Mutta ne ajat, ne on nyt taatusti takanapäin. Sun ei tarvitse pelätä mua. Anna mulle anteeksi. En. Eli suomeksi sanottuna sä et vieläkään luota muu. Kuta? Anna mä korjaan tämän. Mä en oo pohjimmiltani paha ihminen. Mä kuulin, että sä oot pettänyt mua. Mä läppäsin Kanssakinhan, Karlo. Elinan klubilla. Mä kadun sitä syvästi, eikä se toistu enää ikinä. Mutta musta tulee uusi mies. Mä en tahdo tehdä enää kenellekään mitään pahaa. Niinkö meinaat? Kyllä. No oli miten oli. Mä laitoin tähän teehen vähän minttua.